puhutaanpa hetki. Ensinnäkin oikein hyvää huomenta. Tässä ollaan menossa Alajärveltä ajettu kohti Kauhajokea ja siellä alkaa ensimmäinen stoppi. Pistetään päivä käyntiin. Tässä asennellaan vähän lisää kameroita ja lisää turvallisuutta. Huoli pois. No, rauhoituari. Lasi maitoa. Terveellinen Panini. Sitten voi käydä tälleenkin, että auto on pesuhallista pihalla. Kaikki ovet on lukossa. Aika hyvä meininki. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Päästiin autoon takaisin sisälle ja ollaan uudessa päivässä. Ota meidän tilit seurantaa ja kommentoi tuohon alas, minkälaista videoa haluat, että me tehdään. Moro!